Ei se lähe. Minä olen Linda Julia, suomalainen tubettaja. Mun kanava tilaa, mun kanava tilaa. Tutuille ja ystäville ja... Kun pizza alkaa tykki, niin ota vaikka kalaa. Kun nakki ei maistu, niin ota silloin kalaa. Ota silloin kalaa, pistä se mahaan. Ota vaikka lohi ja laita se pataan. Kala, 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 kiva kaveri. Eikä sano huhu, ei se kuiska, ei se huuda, Eetu vaan puhuu. Expiks, Expiks, oot niin uskomattoman upee. Expiks, Expiks, oot niin käsittämättömän komea. Herät, eikä olla käsikkäin. Oot meri rosvo, sydämeni multa viet. Ruoka ei maistu, olen surullinen mies. Meillä on maissi ja vegenakki. Vegenaarinen, vegenaarinen. Kaikki tietää, että on vegenaarinen. Oon aina ilmassa, mä leijun pilvessä. Painu helvettiin. Mene helvettiin, ihan oikeesti.